Onks teillä nälkä? Hyvä. Mullakin on. Mennään sisälle ja leivotaan takokanapetia. Mennään. Eli takokanapetiin sä tarvit semmosia maissilastuja, mielellään juustonmakuisia ja sitten sä tarvit kastikkeita, salsakastiketta. Meillä on nyt mediumia ja sit meillä on jotain mild, jotain, mut voit päättää itse minkä mediumin vai easyn tai minkä tällaisen itse haluatkaan. Ja sit voit ottaa sen minkä toisen itse haluatkaan. Mutta sen jälkeen tarvitset myös kanasuikaleita ja paista ne kypsiksi. Meillä paistuu kanasuikaleita tuolla paraikaa kypsiksi ja sen jälkeen voit rauhallisesti ottaa leivin alustan tai jonkun semmoisen ihmeen, minkä tyrkätään uuniin ja näin. Leivinpaperia myös tarvitset ja sitten tarvitset öljyä. Joten mennäänpä katsomaan miten meillä sisällä menee. Siellä on muuten sitä aika kova meteli. Eli varautua. Eli kaada lastut tonne. Vielä piskee joku. Jos lastut ei tuu ulos pussista, pyydä apujoukkoja. Äiti! Päästätkö irti? Irti! Sitten kaada tällaista kastiketta siihen päälle ihan tolleen reilusti. Kaada kanat, sekoittele ja kaada kanat tohon lastulle tai noitten päälle. Tämän jälkeen voit kaataa juustoraasteen. Käsin ripotella tai kaataa. Voit itse päättää. Saanko mä maittaa? Törkkää koko satsi uuniin ja anna olla siellä 7-10 minuuttia. Siellä ne paistuu kauniina ja sitä odotellessa voit vaikka syödä sipsiä. Eli voit siis syödä sipsiä. Erittäin terveellistä. Ota pois noin 5 yli puoli. Niin, siinä on tässä viemässä roskia pihalle. Vitoisesti meteli pois. Ota kaikki vaan ulos. Herkullista. Siitä vaan leikataan. Kaunis. Noin. Terveellinen ateria. Hyvää ruokahalua. Kannattaa maistaa ja erittäin terve.